Tervetuloa Kuopion museon Lennossa-näyttelyyn. Lennossa kertoo linnuista, sekä kotimaisista että vähän eksoottisemmistakin, lintujen elämästä, lentämisestä ja siitä, mikä tekee linnuista linnun. Näyttelyssä ei tietenkään unohdeta myöskään lintujen merkitystä muinaissuomalaisessa mytologiassa ja kulttuurihistoriassa ja taiteessa. Tiedossa on siis hyvin monipuolinen tietopaketti linnuista ja niiden elämästä. Mikä tekee linnusta linnun? Kun ihmisiltä kysytään linnuista, useimmat yhdistää lintuihin lentotaidon, lisääntymisen munimalla, kauniin laulun, tällaisia asioita. Todellisuudessa maailman eläinlajeista valtaosa lentää. Valtaosa on hyönteisiä, jotka todellakin lentää. Valtaosa lisääntyy myös munimalla. Lintujen lisäksi myös hyönteiset hämähäkit, kalat esimerkiksi lisääntyy munimalla. Mutta on yksi seikka, joka erottaa linnut kaikista muista eläinryhmistä. Ja se on höyhen. Linnut on todellakin maailman ainoita eläimiä, joilla on höyhenpuku. Linnut käyttää höyheniä ja sulkia lentämiseen. Ne eivät pystyisi lentämään ilman sulkia. Ne käyttää sitä pysyäkseen lämpimänä. Monet meistä tietääkin, kuinka lämmin on untuva makuupussi tai untuva takki. Mutta myös sulkien värillä on suuri merkitys lintujen elämässä. Monet naaraslinnut ovat semmosia harmaan, ruskean kirjavia, jotta ne erottuvat huonosti ympäristöstään ja pystyvät näin piiloutumaan pedoilta. Mutta koiraat on vähän toista maata. Monilla koiraslinnuilla on hyvin värikkäitäkin sulkia, niin kuin meillä tässä on esimerkkinä näitä muutamia koiraiden koreilusulkia. Näillä värikkäillä sulilla koiraat usein pyrkivät houkuttelemaan naaraita luokseen, jotta pääsevät sitten pesäntekopuuhun. Ja tähän näyttelyyn on tosiaan kerätty muutamia varsin eksoottistenkin lintulajien sulkia kertomaan siitä valtavasta värikirjosta, jota lintujen maailmaan liittyy. Kun naaras on valloitettu joko koreiden, höyhenten tai kauniin laulun avulla, on aika perustaa pesä ja ryhtyä munimaan, hautomaan ja hoitamaan poikasia. Tähän näyttelyyn me ollaan kerätty useitakin erilaisia esimerkkejä lintumaailman erilaisista munista. Meillä on täällä maailman suurin linnunmuna, strutsin muna. Ja sen vieressä sitten tämmöinen myöskin hyvin suuri ja näyttävä emun muna Australiasta. Mutta on näissä suomalaisissakin linnunmunissa vaihtelua ihan kerrassaan. Laulujoutsenen muna on esimerkiksi Suomen suurin. Ja sitten toisessa ääripäässä on esimerkiksi pajulinnun muna, joka on tuommoinen hyvin pieni. Monien kahlaajalajien munat ovat tämmöisiä ruskean kirjavia ja se johtuu siitä, että ne pesii maassa. Kahlaajalla on yleensä 4 munaa, jotka asettuu hyvin tiiviisti sinne emon alle. Ja mikäli emo jostain syystä tai toisesta käy vähän pesän ulkopuolella, niin sitten ne maastonväriset munat eivät erotu niin helposti ympäristöstä. Toisaalta sitten taas tässä on näitä tämmöisiä kolopesijöiden munia, jotka ovat hyvin vaaleita väriltään. Niiden ei tarvitse olla suojavärisiä, sillä kolopesijöiden pesät, munat ja poikaset ovat jo valmiiksi hyvässä turvassa siellä puunkolossa tai pöntössä. Joskus kesällä voi löytää maastosta ihan oikeita linnunpesiä, joissa voi olla sitten ihan tämmöisiä munankuoriakin jäljellä. Ja meillä on täällä muutamia esimerkkejä suomalaisten lintujen pesistä, sekä maassa pesivistä että puussa pesivien lajien pesistä. Ja jos kesällä löytää sitten vaikkapa tämmöisen risuista tehdyn pesän, jossa on sinikirjavia munia, niin silloin kyseessä on rastaanpesä. Linnuilla on aina ollut suuri merkitys suomalaisessa kulttuurissa. Jo Kalevalassa mainitaan koko maailman kaikkeuden syntyneen sotkan, eli nykyisen telkän munasta. Mutta linnuilla on yhä edelleenkin suuri merkitys suomalaisessa taiteessa. Yli 100 vuotta sitten täällä Kuopion seudulla von Wrightin veljekset maalasivat kuuluisia lintutaulujaan. Ja pari näistä lintutauluista on täällä tässä Lennossa näyttelyssäkin esillä. Yksi tunnetuimpia nykyisiä symboleita linnuille on rauha. Valkoinen rauhankyyhky on jo kauan symboloinut ihmisten välistä hyvää tahtoa ja rauhaa, ja meillä on siitä myös esimerkki tässä näyttelyssä, Pablo Picasson rauhankyyhkyt.
Lennossa näyttely on auki Kuopion museossa tammikuun 2016 loppuun asti. Tervetuloa!